Tää on fiit.fi saunamies äänessä ja fiittaamassa tänään. Pienomies. Matti Kasi, tuisku Matti Kasimir, me ollaan Töölö Ketterä. Yes, handshaking täällä mukana myös, kuten näkyy. Tosiaan tää on vähän spessumpi. Ennätysmäärä äijii, kovii seppii niin sanotusti sohvalla. Ja aloitetaan siitä, että mitäs äijät näin kesäisenä kuin aurinkoisena päivänä. No aurinkolaiset pysyy päässä, kuten näkyy. Hyvä päivä. Tiedätkö, niin virkistävää, kun se on alkanut taas aurinko pilkistää jostain sieltä välistä. Saa jotenkin ihan uutta energiaa. Kyllä, todellakin viikko käyntiin. Viime perjantain tuli uusi EP, ja tässä nyt vielä tänään jatkettu vähän asian tiimoilta romokierrosta, niin sanotusti. Kevät maistuu. Loistavaa. Fiiliksissä ja haipeissa, kun uutta musaa on tullut ulos. Ja sit, mä olen tänään kyllä takas eri sorvi. Mä olen tuolla Kubenkaan vääntää, mut hyvissä fiiliksissä. Ja kyllä tää kevät tästä. Pienomies on sellainen äijä, sillä on joku viiseri hellaa päällä. Oot sä ikin pelannut Overcookedia, kun siinä pitää joku neljä tietsä hellaa, niin se on se äijä. Sä vaan vääntää sitä pihviä, sä vaan laittaa sitä, tietsä, tuolla on vähän jotain, tietsä, tuolla tulee levy, tuolla tulee EP, mitä kaikkea. Sinkkuu ja bum. Mä oon aina se seuraava sinkku, ikisinkku. Ikisinkku, okei, no niin. Mitä tää promo kiertoe pitää sisällä? Onko jotain spesiaalia vielä tulossa? Radiot, mediat, mitä muuta siihen kuuluu? Ei siihen, me ei oikein sillä, jengi aina nykyään tekee jotain ihmistuntteja ja kaikkia sellaisia, että se jotenkin koetaan pakosti vääntää jotain. Me, tiedätkö, Töölö Ketterä ilmailunäytös, ilmatila EP tuossa Malmin lentokentällä. Tai siis silleen, me voitaisiin varmaan duunaa joku semmoinen, kyllä se on varmaan sit joskus, no ei kyllä, ei, mun mielestä se on vähän ehkä maltunut. Tulee ilmatila kakkonen. Niin, ilmatila kakkonen, joo, ja ilmatila kaksi, semmoinen kone, missä on perässä ja nauha. Ei siis, ei, me käydään ihan silleen perinteiseen malliin ja mun saa ulkon, mun mielestä siihen on turha lähteä duunaan kalastelemaan mitään otsikoittaa, mitään muutakaan millään tunteilla tai muulla tommoselle. Ihan low key, antaa musiikin hoitaa asiansa. Eikö hyvin teillä ollut ansaittua mediaa? Kyllä mä oon ihan mielissäni siitä, mitä, mutta tosiaan siis ihan basic radiot ja muut. Käytyä tässä nyt niin tosiaan viikonloppu tuli väliin, niin sitten jatketaan vielä, tai nyt jatkettu tänään, mutta sitten katsotaan, mihin nyt antaa tuon tuolla niin kuin myllärtää omalla painollaan, ja katsotaan, että vielä kehittyykö jotain semmoisia hyviä jälkilöilyitä, kuka tietää. Se on maailman pahin läppä se, tiedätkö, kun on Spotify for Artists, tiedätkö, että sä näet, ja sitten siinä on semmoinen niin kuin maailman miellyttävin semmoinen tärähdys silloin, kun tulee aina striimi. Niin sitten sitä aina tulee huomaa, että pitää vaan kädessä, vaan se... Niitä vaan tulee, tuntuu niin hyvältä. Mä luulen, että jos laittaisit semmoiset niinku anturit päähän, niin voisit mitata aika semmoisia varmaan, jos joku samanlainen kuin joku heroiini toimii samoihin reseptoreihin, en tiedä. Mutta se on myös niinku, hullu nykyään, kun miettii, että musa tulee päivänä silleen X, tässä tapauksessa perjantaina, sitten alkaa tälleen maanantai vahalla silleen, että no, että niinku, et, se on edelleenkin todella uutta musaa, se on musaa, mitä tosi moni ei kuuluu, ei välttämättä edes niin kuin tietoinenkaan, että semmoista on tullut vaikka itselleen on silleen, että no nyt se on siellä jotenkin vähän niin kuin helposti tupa ajattelee, että se on joku semmoinen, sinne se nyt jäi. Ja nyt niin, että se olisi siellä päivä ja sitten se vaan lähtee niin, menemään tai jotain, niin, se pitää mennä nextiin, kun niin. se ei ole niin tilapäistä. Kyllä, jep. Sitä on hyvä myös itselleen muistuttaa. Musa on ikuista. Just näin, mutta mitä mua on ajatus, niin se hävisi. Se ainoa ajatus hävisi. Mutta siis mun mielestä, kun on tehnyt se paljon musaa, niin se menee sillä tavalla, että eka sitä nyt katsoo kriittisesti ja kuuntelee, kun tavallaan se on niinku just tuoretta. Sitten menee höffehetki ennen kuin siitä voi silleen nauttia. Tavallaan, että ei enää muista aina niitä kommervenkkejä, mitä siinä on tavallaan sattunut, ja niitä kriittisiä kohtia, mitä on itse kuunnellut. Itselle se myös kypsyy, että ei sitä kyllä niinku, mä oon ehkä päässyt tuon niinku teidän EP:n kanssa siihen vaiheeseen, että mä voin kuunnella sitä tavallaan niinku ihan samalla kuin mitä tahansa muuta musaa, että tavallaan ne on tosi ehyttä, valmista, kokonaista ja siistiä sinänsä. Kyllä meitsikin lukuttelee vaan koko ajan, mutta se on vähän huono juttu vaan, ei pitäis koko ajan vaan omaa musaa kuunnella. Mä pyrin tekemään niin kuin Lil Wayne, tietysti. Mä katsoin sen Lil Wayne-dokkari, se ei ikinä kuuntele mitään muuta kuin omaa musaa. Mä pyrin tohon samaan, mutta arvaan, että toi diskografia on vielä vähän vähemmän kuin tuolla Väinöllä. Niin. Mutta musta tuntuu, että toi on aika silleen... Mulla on ollut kans pitkään silleen, että mulla menee ehkä vähän kausittain, että silloin kun on semmoinen aktiivinen vaihe musan tekemisen suhteen, niin mä en yleensä kuuntele melkein
musiikkia lainkaan, paitsi niitä vittuja, mitä on itse aktiivisesti työn alle. Sitten joskus se menee taas päinvastoin, että vähän semmoinen joku, ehkä joku semmoinen, kerätään taas jotain uusia ajatuksia, ehkä vähän jotain referenssejä ja muita niin kuin idiksiä. Mutta just huomaa silleen, eilen illalla oli silleen, että oli nyt niin kuin, eka oli perjantai, meillä oli tota levyjulkkarit tai tuo EP-julkkari, ja sitten tota, lauantai oli vielä tota klubi DJ-keikka itsellesi sunnuntai, että pitäisikö jotain musaa kuunnella. Että, niin kuin, että ei niin kuin viimeinen asia mitä enää niin kuin, tämmöisen viikonlopun jälkeen, että kaipaisi niin kuin musaa soimaan, että se jotenkin menee silleen, mulla ainakin tosi silleen jotenkin sille on-off suhteessa, mutta kyllä oman musan kuuntelu, se on nastaa. Ei sitä voi kiittää. Niin semmoista pitää mennäkin. No. Äijät tosiaan tekee musaa, tuottaa musaa, on mediahommissa, on projekteja, niin onko teillä oikeasti semmoinen hetki tai viikko, että te kuuntele mitään? Muuta kuin ehkä omia tai niitä projekteja, mutta onko se vapauttavampaa olla vaan ihan hiljaa? Sanotte frendeille puhelin pois päältä, että nyt ihan niin kuin kaikki pois. Kyllä, ja sitten varsinkin, jos niinku tulee öykyt, vaikka siis mä kuuntelin varmaan niinku 2,5 vuotta tai 3 vuotta varmaan putkea vaan pelkästään jotain grimea ja pörinää ja tälleen näin, niin sitten sen jälkeen, sitten kun se jotenkin se 2,5 vuotta tai 3 vuotta oli mennyt, niin sitten oli vaan silleen, että nyt ei kyllä vittu yhtään mitään, tiedätkö, enää. Ja sitten jos se tuntuu, että jotenkin uutta musaa tai semmoista mielenkiintoista musaa löytyy silleen tosi harvoin nykyään, en mä tiedä, se on varmaan ihan vaan omasta yrittämisestä kiinni, että pitäisi enemmän great diggaa ja vetää sieltä, että sä netin syöväreissä, mutta pitää nykyään tulla silleen tarjottimella vaan suoraan. Kyllä aika paljon hiljaisempaa on nykyään kuin ennen. Aina oli aina joku soimassa, että aina oli luurit mukana ja aina siellä paukkui joku grime instru tai joku muu tollainen, mutta nyt on ollut vähän, tekee ihan hyvää kyllä korvillekin. Kyllä välillä tulee, en mä tiedä, että kuin pitkin, mutta ihan semmoisia, että unohtaa jopa jotenkin. Että just tossa himassa silleen katselin jotain niin kuin jotain levysoittimia, silleen levyhyllyä, silleen, niin kuin, että on sitten kyllä niin kuin hetki, kun näitä jotenkin silleen asiakseen laittanut jotenkin päälle. Se ehkä vaatii semmoisen niin kuin oman hetkensä, jonkun silleen rauhoittumisensa, että sitten jotenkin semmoisessa ehkä niin kuin muuten semmoisessa hektisessä vaiheessa jotenkin tuntuu, että ei niin kuin enää kaipaa sit siihen niin kuin kaiken muun härdellin päälle enää silleen sitä niin kuin mekkalaa. Paikka niin kuin muussa voi olla parhaimmillaan myös niin kuin, ja onkin silleen rentouttavaa ja niin kuin tuo niin kuin paljon iloa, mutta sitten jos on muutenkin jotenkin kierroksilla, niin välillä tuntuu, että joskus on parempi vaan jättää se musa toiseen hetkeen. Mua niin tosi paljon kiinnostaa tavallaan EP:tä tehtiin aika pitkään, tai mä tulin jossain vaiheessa messiin, kun se oli aloitettu jo se prosessi, mutta mitä te kuuntelitte tavallaan tuon, tai mistä itse otitte vaikutteet tuon ydinajan, kun tuota tehtiin tuota noin? Kato, Väiski ottaa sun roolin. Mua kiinnostaa, koska siis mä vastaan tuohon samaan kysymykseen, että mä en tyyliin ton tekemisen aikana siellä kuunnellut oikein niin kuin tyyliin tai ihan randomia musaa, että ei ole mulla ainakaan mitään sellaista, mistä olisin itse tuonut tuohon prosessiin mitään. Niin, mä oon kuullut enemmän rappia varmaan tänä vuonna kuin koskaan, sillä vuonna 2019, niin kuin sillä, ja just semmosia räppäreitä, mitkä itselle on silleen ollut niin hirveä tuttuja, että jotain Brockhamptonin koko se diskografia, mä jotenkin löysin ne vähän silleen myöhään, että mä olin vielä viime vuoden elokuussa, kun olin, missä Flow-festivaalille esiintyy, niin oli vielä niin öissä, ettei jaksanut mennä sinne, mutta sitten niin kuin tänä vuonna, kun otin asiakseni ihan kuuntelin koko diskografian läpi, ja siitä tuli ehkä silleen meitsin yksi lempibändeistä kanssa silleen siinä samaan aikaan. Ja sitten J.I.D. vai onko se nyt JID, mitä se nyt ikin sanotaankaan. Ja jotain niinku, ehkä vähän vaihtoehtoisempaa räppikamaa. Mutta niinku, ei ole kyllä grimea, mä en ole jaksanut kuulla niinku, juuri lainkaan. Ja mä ehkä sanon, että itsellä kanssa on ehkä vähän tuommoista niinku, no, vaihtoehtoisempi räppi. Ehkä tuommoisen, mä tiedä, vaikea silloin keksinyt parempaakaan sanaa, niin ehkä silleen sivukorvalla vaikutti itsellä aika paljon sitten niinku semmoisia jotain tosi semmoisia yksittäisiä soundillisia niinku referenssejä vaikutteita ehkä siinä vaiheessa, kun noita demoitakin oli paljon kaikkea niinku ihan jopa semmoista niinku vanhempaa tai niinku kasari, ysäri semmoista jotain niinku jopa ehkä vaihtoehtoa, en nyt ehkä vaihtoehto rockiin, mutta silleen semmoista niinku missä on paljon käytetty syniä ja muita jotenkin semmoisia, ehkä sieltä niin kuin lähti ammentaa jotain semmoista, jotain siis semmoisia ihan niin kuin yksittäisiä, vaikka toi oli siisti juttu, mitä jos mä siirrän tämän niin kuin tänne räppiin, niin toimisiko se ja semmoisia idiksiä ja kaikki jotain niin kuin
siellä ei välttämättä ihan suoraan kuulu mitään semmoisia tunnistettavia, vaikka mitään kitarajuttuja, mutta semmoisia musaa, mistä tulee aika paljon kaikkia skeba-elementtejä, niin jotenkin niitä mä mietin, kaikki niin kuin silleen rytmi ja soundi mielessä. Niin ja Kid Cudi vielä, pakko sanoa se vielä. Se on ollut meitselle nyt silleen isosti kuuntelus viime aikoina. Vähän siis silleen nukuttu artisti mun mielestä nykyään. Okei. Okay. Ehkä vähän. Eikö sun mielestä? No, sillä... no siis ennen se oli paljon enemmän esillä. Niin, mutta se on niin edelläkävijä äijä. Se duunaa niin kuin kaikki jutut, mitä jengi duunaa, niin silleen 3-4 vuotta aikaisemmin. Sitten niin kuin musakriitikot on silleen, että ihan paskaa. Sitten se huomaa, että joku pari vuoden päästä, niin yhtäkkiä jengi julkaisee kitaramusaa ja punkkiin ja kaikkea. Mutta se oli kyllä ehdottomasti silloin joskus aikanaan teinin kotikpilen musaa. Day and Nightit, kyllä mä tiedän. Ja Skobal vetelee ympäriinsä ja kuuntelee vaan. Todellakin. Tuolta nappaan taas, äijät on esillä, niin aina puhutaan grimeista. Ja nyt tuli uutta, siellä ei ollut sitä, sit se kohautti, että no jääkö se nyt kokonaan, onko tulossa soolot sun muut, niin mistä tämä uusi inspis tuli tähän julkkariin? Mä sanon aina, kun jengi laittaa mulle viestiä jossain snapissa jostain grimeista tai jostain siitä, että kuinka erilaista toi uusi musa on, niin silleen, mä oon vaan vastannut kaikille samalla tavalla, että pakko mennä eteenpäin. Tiedätkö, että ei tavallaan, niin kuin, kuitenkin se musa, mitä me tehdään, niin se kuitenkin määrittää meidät jollain tapaa. Ja sillä mä haluan, että se on jonkun muun keksimä asia, mitä me tehdään niin kuin silleen hamaan tappiin asti. Tai silleen, niin kuin, kuka vaan niin kuin, oikeasti, joka tekee taidet, niin ymmärtää sen, että sä et, silleen, se on maailman tylsiä asia jäädä tekemään sitä samaa hommaa uusiksi. Ja sille mä pidän itse bassomusa-ohjelmaa, niin siellä tulee soiteltua kaikkea ja tuntuu, että grime ei ole ollut hirveän, niin kuin, tai vähän aikaa sille mitenkään hirveän eteenpäin menevä genre, tai silleen, että se on jotenkin vähän pysynyt paikallaan, niin sekin tuntuu vähän jotenkin epämotivoivalta. Ja sitten just, että kun ei tullut itsekään kuunneltua sillä, että kun tuli kuunneltua aika paljon jotain instrukamaa, ja oli jossain vaiheessa vaan silleen, että ei tässä ole niinku mitään voksua eikä mitään sellaista inspistä tässä hommassa. Mutta en mä tiedä, sillä kyllä grimeä nyt tulee todennäköisesti duunattua. Sain just K-Henkalt pari aivan jumalattomat tiukkaa biittiä. Tosi jep, K-Henkka, Suomen yksi parhaista mun mielestä grime-tuottajista helposti. Ja kyllä mä mietin, että se 140 on kyllä meitsin niin tempo, että sillä siihen lähtee vaan suoraan itsestä. Ei tarvitse laittaa biitti rullaan, niin alkaa suoraan tulee. Kaikille on oma aikansa ja oma paikkansa ja sit kun tuntuu siltä, niin sitten tehdään todennäköisesti grimeä lisää, mutta en mä niinku näe sillä, jos sä kaipaat grimeä nyt töilöketterältä, niin kuuntele meidän radio-ohjelmaa. Niin, tai kyllähän tämä keiko on kanssa, että on uutta niin vanhaa keikoa. Niin joo, se meinaa unohtuu jo melkein tossa. Niin. Että kyllähän siellä on edelleen samat niinku hiitit on siellä, kuin mitä meiltä on aikaisemmin tullut. Että jos haluaa grimeä nähdä, niin kyllä meidän keikalle kannattaa. Ei me jätetä niitä mihinkään. Et pelkästään noin 5 biisiä ihan keikkasettiin vielä riitä. Että kyllä se tarvii pari bangeria heittää sekä. Ja musta tuntuu, se tuntuu hyvältä se keikkasetti, kun se on nyt silleen kokonaisen tuntuna. Nyt kun sinne on vähän, tiedätkö, easy pää, sinne saa enemmän sitä draamaa. Kaari. Nimenomaan draaman kaari. Jep. Just näin. Ehkä itse mä mietin sitä grime-hommaa myös silleen, että se oli niinku silloin, kun me alettiin tähän musaa, niin mua jotenkin kiinnosti se hirveän paljon niinku ihan soundillisesti, että on olemassa tämmöistä, niinku, hetkinen, että on olemassa vähän niinku silleen tämmöistäkin räppiä, mitä mä en ehkä, niinku, tai jotenkin mulla tuli jopa vähän silleen yllätyksenä, että oikein siitä aukesi vähän semmoinen maailma, mikä niinku mulle olikin tuntui yhtäkkiä paljon tutummalta kuin moni muu räppi, koska se, että okei, että siellä on niitä niinku konemusan tavallaan sitä estetiikkaa ja soundeja ja semmoisia, mitkä tuntuu, että hetkinen, että nämä, mä tavallaan kuullut näitä juttuja aikaisemmin, mutta en ikinä niin kuin, tavallaan ehkä yhdistetty tälleen. Ja jotenkin se oli silleen hirveän kiehtovaa ja motivoivaa, ja musta tuntuu, että myös niin kuin, se sit, niin kuin meidän niin kuin keskinäinen yhteistyö, mitä mekin ollaan niin kuin aikaisemmin yritetty joskus ajat sitten tehdä jotain räppihommia, niin musta tuntuu, että silloin niin kuin esimerkiksi oma silleen tekeminen, ei, tai jotenkin tuntuu, että ei ole niinku osannut tai hoksannut silleen, että mitä siltä niinku rapilta haetaan, ja sitten yhtäkkiä niinku silleen, että hei hetkinen, että tämähän onkin semmoista, mitä ehkä niinku mulla olisi niinku annettavaa, ja niinku, tämä silleen natsaa, mutta sitten myös, niinku, mitä tuossa aikaisemmin sanottiin, ehkä just sitten, että siitäkin on nyt silleen, varmaan meidän ekoista rappikokeiluista alkaa olla silleen varmaan joku 10 vuotta vähitellen, että siitä on niinku silleen tultu myös tosi paljon eteenpäin. Ja sitten myös, niinku, että sit yhtäkkiä on se, että hei, et meidän molempien niinku
taidot ja niin kuin kiinnostus ja niin kuin fiilistely on myös niin paljon laajempaa, että meidän ei tavallaan tarvitse rajoittua ja niin kuin väkisin jäädä siihen yhteen juttuun, mikä meillä silleen toimii ja onnistuu helposti, jos me pystytään tekemään myös tosi paljon kaikkea muuta. Eikö siis jo, ja toi crime-juttu, jos mietit, että onko ne edes, ootteko te niinku ollut tavallaan päänne sisällä oikeasti grimeen, kun te olette silleen aloittanut? Tai sitten kaikki noi genrethän on tavallaan kuluttajalle, että mistä levyhyllystä se on hakenut sitä musaa aikana, niin sillä tavalla, että olen kuullut noita vaikutteita, mitä esimerkiksi tuolla EP:llä on, niin Löylyn ketterän musassa aikaisemmin. Että ei toi tavallaan toi suunta ei tullut mulle yllätyksenä sille sekä ulkopuolelta katsoen että sisäpuolella olevana tyyppinä. Niin et mun mielestä tuossa EP:ssä on se kivaa, että muutkin nyt sitten ehkä helpommin käsittää, millaisia tavallaan fiiliksiä ja musiikillisia vaikutteita teillä on ollut siinä mun mielestä koko matkaa. Miettii jotain Ludo-biisiä, kertsi on tavallaan samanlainen chilli, kun on tuolla EP:llä monta, ja sitten ne rapit on tavallaan tiukat, kun esimerkiksi jossain Epykeessä samaistuu biisissä. Silleen, nyt se on, ne aukeaa ehkä helpommin. Ainut mikä muuttuu on tempo. Joo, ja grime on kuitenkin aika silleen, niin jotenkin sellainen narrow tavallaan, mitä sen piirissä pystyy tekemään. Tai kun miettii vaikka niinku grimeskeneä tällä hetkellä ihan vaan brittipäädys, niin se on aika silleen, että onko se niinku trappia vai grimea, mikä se raja enää nykyään on silleen, että riittääkö se, että se on 140 bpm, onko flow ollut väliä ja tälleen näin. Ja silleen, että jos sä kysyt joltain tuollaisilta nettinörteiltä tuolla jossain tuolla, niin ne varmaan sanoo, että ei me ole ikinä grimea duunattukaan. Se on ihan totta. Joo, ja jos miettii sitä silloin, kun me ollaan niinku tavallaan esiin tultu, niin edelleenkin musta tuntuu, että kumpikaan meistä ei niinku mitenkään ihan hirveästi sitä grime-hommaa mitenkään julistanut tai alleviivannut, vaan se on ollut ehkä vähän silleen, että tämä nyt on vähän tämmöistä, niinku, että tässä on vähän tämmöistä grimea ja sitä sun tätä ja tota. Ja sitten tavallaan siinä myös sit kävi niinku se tavallaan perinteinen silleen, että sitten niinku jengi toimittajat ovat silleen, että okei, tämmöinen grime, erikoinen, mielenkiintoinen sana, osa välttämättä ei ikinä semmoista kuullutkaan, tai osa on silleen, että niille ei tavallaan ole semmoista suoraa niin kuin assosiaatio siitä, että sitten on se, että okei, tämä on nyt kiinnostava juttu, tartutaan tähän, että se vähän silleen jää silleen otsikkoon, ja sitten seuraava toimittaja katsoo, että okei, että mikäs bändi tämä on, tämä on joku tämmöinen grime, okei, ja sitten se on vähän semmoinen, että sit, niin kuin musta tuntuu, että ainakin itse oli silleen, että okei, hyvä on, ei tässä, että ei jotenkin osannut myöskään sitten ajatella, että siitä tulisi myöskään niin semmoinen jotenkin asia, mikä silleen pysyy niin pitkään silleen semmoisen puheenaiheen. Niin ei sitä alun perin silleen kelattu sellaisen itseisarvon siinä, mutta sitten kun me tultiin tai julkaistiin se Ludo ja eka EP, niin sitten se oli just niin kuin kaikkia Yle ja kaikkia muiden otsikoissa oli just nimenomaan se, että niin kuin Suomi grime. Ja sitten väiskin muistaa, kun meidän ekois levyjulkkareissa oli vielä grimefajat vähän vihasen siitä, että äijät kleimaa täällä jotain juttua, mitä te ette ole aloittanut. Mä olisin, että come on. Muista se kritiikki myös siitä, että pressi ottaa sen siitä, sen pointin, mikä on silleen kiinnostava. Ja jos siellä on joku tollainen termi, niin totta kai ne ottaa sen. Ja se on ollut meille silloin itseisarvo, sitten siitä vähän niin kuin muotoutuu ehkä sellainen. Eikö tässä just puhuttiin ennen haastista piano meidän kanssa siitä, että okei, vähän eri kategoria, mutta aina pitää, jos löytyy jotain uutta, sille pitää löytää joku sana tai kategoria. Ja sitten se, että meneekö tavallaan uskottavuus tai muuta, jos tuodaan jotain muuta flavoria sinne, ei mennä sen saman kaavan mukaan, kokeilla uutta, kehitetään ja monipuolistetaan siinä, niin toi nyt ihan selkeästi ainakin äijät sitä mieltä, että se on vähän niin kuin median syy, että se on niin kuin laitettu sinne, vai? On se meidän omakin syy, kyllä mä silleen niin kuin, mä muistan ikuisesti jotenkin tulee tosi niin kuin vahvasti tässä mieleen se, kun oltiin Facebookiin tekemässä sitä Töölökenttärä Facebook-pagea ja sit siinä oli silleen, että genre. Mä laitan tähän Suomi Grime. Tiedätkö silleen, että se oli se raja, missä mentiin sinne. Okay. Mutta ehkä se on hyvä, että tuli myös tehty. Joo, ei. Kyllä mä niinku, tuskin meistä kukaan näkee, että siinä on hirveästi mitään silleen. Me ollaan tehty enemmän grimeille Suomessa kuin kukaan tehty 10 vuotta. Ketkä on muuten semmosia, mitä te nostaisitte Suomen Grimessa? Nykyään. Niin. DJ Double M. Se on niinku se äijä. Noakin on tehnyt paljon duunia, nyt mennyt vähän silleen, lähtenyt kanssa siitä omaan suuntaan myös.
mitä mä heittäisin. Kyllä no, nyt on alkanut tulee junnuja kanssa. Mm. Leisi ja Siho oli esimerkiksi yksi semmoinen, mikä nyt on tullut. Ja mulla on pari JR-ää tossa kanssa coachattavan, kelle tulee aika kova kamaa kohta. Ketä? En mä kerro vielä mitään, kyllä sä kuulet sit. Launchataan. Okei. Okay. Ootko jotain mieltä? Niin, no kyllä mä itse asiassa, mä allekirjoitan jotenkin tosi paljon tota noin, tota, että 10 vuoteen enemmän kuin kukaan muu 10 vuoteen. Koska kyllä se niin kuin, ne, mä muistan ne ekat aallot. Mä oon joskus ollut, kun tota, Stee Tommi toi jotain jammeria, sit toi just tuu Merkumen tota, suhteellisen hiljan. Tai sit, että soi niin kuin vielä semi uusi biisi ja sit toi sen siinä bileitä ja soi tosi tavallaan se, kun jengi tajus sun mielestä, mitä on grime, niin se oli jotenkin tosi marginaalia. Ja siinä mielessä just, että tavallaan, että tämä uusi aalto niin on nostanut sitä enemmän niin kuin jengi tietoisuutta ja sen pienen sen first adapter-ryhmän niin kuin ulkopuolelle. Että kyllä se on aika isokin tavallaan se status, mitä se nauttii verrattuna, mitä se sitten on aikaisemmin nauttinut. Ja tavallaan niin kuin Suomi-graimi. Että se ei ollut ehkä niin kuin aikaisemmin sillä tavalla niin kuin sidottuna vähän suomeskeneen, vaan oli osa, että oli tosi kansainvälisiäkin tekijöitä. Että joku Tesla Rock teki dubsteppia, flirttaili vähän sen graimin kanssa, mm-hmm. mutta se on sitten ollut osa jo, se on mennyt niin kuin ulkomaille jo. Mm. Tavallaan, että et mun mielestä ehkä niin kuin vasta nytten se suomeskene tuohon graimiin on alkanut rakentuu tässä niin kuin siinä uudessa aallossa, mitä tekin edustatte. Mutta tavallaan se aikaisempi juttu, niin se laittoi sen sille alulle, mutta nyt se on niin kuin noussut enemmän, jos kysyt joltain, tota, mitä aina ilmaistaan korrektisti, että ei pääkaupunkiseutulaiselta. Mutta kysy joltain ihmiseltä, joka on pienemmän paikkakunnalla, että tiedätkö myös Suomi graimi, niin se osaa nykyään sanoa. Joku sille joku 10 vuotta sitten, niin mitä on graimi? Tavallaan niin kuin, että sen takia mä niin kuin dikkaan tosta ja voin sanoa, että on niin kuin totta, koska on niin kuin niin, se on enemmän massan tietoisuudessa. Jos miettii tavallaan teidänkin ihan jo mediapresenssiä, niin sekin, se te tavallaan niin teette itse sitä työtä se artistiuden niin kuin lomassa, mikä niin on tosi siistiä. Ja sillä tavalla skenet voi hyvin. Et nimenomaan, ja tosta mä halusin sanoa kans. Jengiä. Ja tosta mä halusin sanoa kans, että en mä tarkoita niin kuin pelkästään musan puolesta, vaan kaikki DJ-hommat ja kaikki, mitä me ollaan tehty, kaikki grime-klubit ja kaikki silloin 2016 ja sen jälkeenkin. Niin kuin kaikki. Mä en tekisi radioa, jos joku muu niin kuin tai tekisi sen saman asian tällä hetkellä Suomessa. Ainut syy, miksi mä edes lähdin siihen koko niin kuin radiopitämiseen, on vaan se nimenomaan, että mulla on tää soundi, mitä jengi ei tuo jostain syystä. Ja jos mä en mene tonne, niin ne ottaa jonkun muun, jolloin tavallaan samanlainen seuraajaprosentti, mutta niin kuin soittaa jotain eri musaa. Mm. Ja tai niin kuin silleen, ja sitä mä just meinaan, että totta kai sillä niin kuin musiikillisesti pelkästään, jos puhutaan niin kuin musiikin julkaisemisesta, niin kyllä niin kuin mä oon ihan valmis myöntää, että vaikka Horse Attack Squad on ollut ennen meitä, mutta se kaikki se kulttuuri, mikä siihen liittyy, niin ne ei koskaan ole tehnyt sitä. Ja se on se, mitä me ollaan tuotu tänne paljon. Ja kaikki garage ja baseline-homma. Sano vaan. Tai mä en ole ihan salet. Kyllä ne on tehnyt ehkä jossain määrin, mutta ei samalla tavalla. Ei ne sitä itseään. Mm. Sitä itseään. Mä en halua mitään tavalla. Onko meillä edes niinku näkemyseroa tässä oikeasti? Musan tekeminen on musan tekemistä, mutta sillä, jos puhutaan niinku kaikesta muusta se ulkopuolella. Mutta mä jotenkin siis, okei, okay, tää nyt on vähän tyhmä keskustelu, kun en mä silleen jaksa. En mä myöskään halua silleen kleimaa mitään tai että mä olisin joku ainut, joka olisi duunannut, mutta silleen niinku, ollaan me myös tehty ihan jumalattomasti sitä hommaa vaan sen takia, että se on niinku established. Just. Mut nyt tavallaan, nyt mun mielestä se on niinku sillä DJ-hommia, jos DJ-hommat jätetään sen ulkopuolelle, niin Töölö Ketterä osalta se grime on sellainen homma, mikä varmasti pysyy siellä pohjalla ja myllylevy on siellä ja niinku kaikki se ja sinne voi mennä backiin, mut et. Se on teidän live-estetiikka, mietit millainen live-bändi te ootte, niin te ootte grime-live-bändi, te ette mun mielestä Suomi-rap-live-bändi, että se on enemmän siinä, että energiaa, mitä te haluatte välittää ja miten tavallaan niin kuin energiset ja livet on, niin se on, siinä mun mielestä tulee sitä Suomi-graimi omaleimaisuutta
että se ei muista ole pelkästään se musa, vaan se siihen rajapintaan myös. Tavallaan... Mutta Tölkettere ja Grime-bändi sitten kuitenkaan. Keskustellaan, mutta siinä livessä on paljon sellaisia elementtejä. Tavallaan jos katsoo jotain sellaisia, niin kuin menee tuonne Lontooseen ottaa joku niin Grime-liven, niin se on tavallaan se MC-energia on aika isosti se juttu, mikä erottaa sen niin jostain niin kuin tavallisesta rapista. Se on selkeästikin niin kuin partia hostaamista ja sen jutun sytyttämistä, niin kyllä ei ole sitä aika pahasti samaa. Siinä live jutus. Ja kaikki nuo MC-hommat ja kaikki, mihin mua niinku pyydetään, niin sillä vaan sen takia, että mä osaan ja haluan, että joku tekee niitä, niin mä lähden niihin juttuihin messiin, vaikka mä sillä itsessään se kiinnostaa. Mä halusin nähdä se isompaan ja mä halusin, että niitä junnuja tulee enemmän ja mä halusin, että niinku jengi jotenkin ottaa sen niinku perinteisen sen jenkki trapin suunnalta, mitä kaikki nyt tällä hetkellä duunaa, niin sen ulkopuolelta myös asioita ja tekee. Mutta sitten myös, että en mä tiedä, onko se teko pyhää puhua tällaisesta asiasta, koska meidän musa on kuitenkin jotain ihan muuta. Voidaan edetä nämä kaikki pois. Joo, katsotaan puolet pois tästä keskustelusta. Ei vaan, tämä tulee mahdollisimman sensuroimattomana. Ai saatana. Tämä kaikki on tallessa. Ei tämä jotain häröfäädy siihen mikkiin. Mistä menee? Mitä mieltä? Ei, mä oon ihan hyvää mieltä tästä kaikista. Ehkä niin kuin, ehkä lähinnä tuohon niin kuin live estetiikkaan ja niin kuin meistä niin kuin live-bändin tavallaan, kun me ollaan paljon mietitty sitä, että millainen ja miten me halutaan vaikka meidän niin kuin liveä kehittää, niin ehkä siinä mielessä, mikä ainakin niin kuin mä miellän tuollaisen niin kuin grime-liveen vahvan semmoisen niin kuin DJ-vetosuuden, niin se taas ehkä on sitten semmoinen, mistä me nyt olla, ei nyt välttämättä mitenkään sille pyritty pois, mutta me ollaan ehkä niin kuin lähdetty siitä niin kuin silleen, että onko meillä vaikka perusteltu sen sijaan, että mikä on tavallaan se niin kuin napin painaja rooli siellä, että sen sijaan, että siinä missä vaikka niin kuin alun perin meillä oli vaikka silleen, että meillä oli Sony mukaan silleen enemmän tuplaamassa ja mä olin vähän sellainen niin kuin varatuplaa ja tavallaan niissä niin kuin tavallaan taustoissa kiinni ja sitten tavallaan sitten me ollaan nyt niin kuin siirrytty koko ajan niin kuin enemmän siihen, että niin kuin myös jotenkin se niin kuin oma presenssi siellä lavalla on silleen tietyllä tapaa aika paljon isompi ja sitten jotenkin se, että voiko niin kuin sen sijaan, että se on joku semmoinen niin kuin välttämätön paha, että täytyy jo beat laittaa pyörin, voiko sen enemmän vielä, tai niin kuin voiko sen sijaan vielä enemmän vaikka soittaa asioita, voiko enemmän silleen siihen suuntaan mennä, niin siinä mielessä mä ehkä sanoisin, että se ei ehkä ole suoraan siitä grime-maailmasta, mutta se, en mä tiedä, mistä maailmasta se on, niin se ehkä on jopa se niin kuin ainutlaatuinen kiinnostava juttu, mihin tuo meidänkin bändi, myös niin kuin live-homma on silleen kehittymässä, vaikka siellä on edelleen niitä niin kuin NS-vanhoja grime-juttuja paljon jäljellä, niin niitäkin voi silleen esittää ehkä, en mä tiedä kuinka paljon eri tavalla, mutta kuitenkin silleen, että nekin ehkä sitten jotenkin kehittyy sen kaiken muun mukana, ne vanhat biisit, sitä mukaan, tai sitä myöten, kun tulee uutta musaa ja tavallaan se koko ja ihan jo se, että miten vaikka ne vanhat biisit silleen siinä niin kuin draaman kaaressa silleen toimii, nekin on tavallaan, vaikka ne on samoja biisejä, mutta silleen esimerkiksi eri järjestyksessä eri biisien välissä, niin saattaa niin kuin tuoda ihan yllättävän niin kuin paljon silleen vaihtelua siihen hommaan niin kuin itselle ja myös yleisölle. Palatakseni tuohon perjantaihin tosiaan, kiitos kutsusta. Äijien keikat on kovia ja tosiaan siellä tulee myös se, mä en iske tavallaan sitä mihinkään kategoriaan, mutta siellä niin kuin voisi, kun puhutaan nykyään paljon visuaalisuudesta ja siitä, niin siellä on myös se, mitä joskus oli paljon vahvemmin, että oli se räppäri DJ, oli posset ja ne oli kaikki siellä lavalla. Nykyään se on ollut ainakin hetki sitten, mun mielestä se on alkanut nyt vähän puffaa, missä äijätkin on esillä hyvin, että siellä on koko porukka, ketäs vaan siellä lavalla on, niin ne on siellä keiloissa, ei ole ketään siellä taustalla, että molemmat on niin kuin siinä. Ja mitä teidän mielestä muuten tuossa visuaalisuudessa, niin mitä tulee tapahtua keikkoihin? Te vedätte sitä omaa settiä, mutta tuleeko tuollainen tavallaan takas, että on erikseen posset, mutta ne kaikki on tavallaan siellä lavalla, kukaan ei ole taustalla, ellei erikseen niin haluta tai määritellä. Se olisi kyllä hyvä. Kyllä mä veikkaan, kun räppibändit on nykyään niin sillä iso juttu, tai siis nykyään. Siis ainahan ne on tavallaan ollut siellä jossain. Ja meillä se on niin kuin lähtökohtaisesti se, että mä en ainakaan olisikin halunnut lähteä duunaan niin kuin soolon silleen, että kaikki keskittyy muuhun, vaan mieluummin silleen bändi, niin kuin
ihan bändipohjalta sitä hommaa. En mä tiedä, kyllä niin kuin tuntuu, että aika lailla niin kuin tuntuu olevan just näitä joku X joku tai jotain tollaisia bändejä tuntuu olevan aika reilusti nykyään. Siis jo, itse asiassa joku just oli kirjoittanut siitä artikkeliä, että rappi duo on nykyään se juttu. Että nimenomaan on kaksi äijää. Mä just ruvisin miettimään tätä Fedia edellistä vastausta. Miettii jotain tyyliä. Mä ruvisin miettimään, että kuinka paljon mä muistan, mutta jotain Roots Manuvan jotain. Mun mielestä silloin on ollut jotain, tai niillä, mä en tiedä, onko se kanssa niin se enemmän niin posse-bändi. Mutta jotain festari. Roots Manuva-bändi. Siis, siis katso just se, että onko se niin kuin siis, onko se MC vai onko se ne tyypit, jotka siinä yleensä on messissä, mikä on se juttu, mutta niitä livejä, niin käsittääkseni se on muistaakseni ihan väärin. Mutta se just niin tuli rumpui festarikeikoon, menee silti siihen tavallaan grime-estetiikkaan. Nimenomaan klubikeikat on itse asiassa myös täysin, että et on kyllä, on klubikeikat on sellaisia, että sielläkin on pois siitä DJ-estetiikasta. Että enemmän se menee myös Suomi silleen niin kuin hip-hop, rap-musa silleen, että festerkeikkoja tehdään vähän jotenkin isommia eri lailla, mitä nyt ajankohtaisia aiheita. Kaikilla on iskelmäruumut. Saima ja Pyhimys, eikö niin tuu joku juttu? Et eikö se juttu rakennetaan joku iso festerilive? Rappiproge. Joo. Siinä on mielenkiintoinen. Mutta tavallaan sieltä, mistä se on tullutkin toi grime-kulttuuri, niin kyllä sielläkin jotenkin on katsottu vähän laajemmaa spektrille. Ja sitten tuohon edelliseen vielä tähän viimeisimpään kysymykseen. Niin kaikki posset ja ne ja sellainen energiahan on vaan plussaa, mutta ihan se niinku tavallaan, tai mun mielestä se on aina niin häilyvä se raja, että kuka on tausta ja kuka on framilla. Tavallaan, että mietti jotain Flavor Flavia. Mun mielestä Flavor Flavia oli niinku enemmän framilla kuin Chuck D. Ja ei se niinku välttämättä sanonut niinku mitään joissain biiseissä. Et se oli vaan se presenssi. Flavor Flavia, yeah boy! Me tehtiin viime kesän Flows sellainen kokeilu, että me tehtiin sellainen ihan niin kuin oikea grime-live, missä meillä oli DJ Double M oli soittaa instrui, jotka ei ollut meidän omia. Ja niin kuin sit me räpättiin siihen päälle ja sit se miksasi niin kuin aina toiseen ja se meni silleen niin kuin se oikeasti siellä Briteissä, jos me grimesettiin tsiigaan, niin eihän ne niitä biisejä vedä, ne vetää niin kuin silleen, että DJ soittaa jotain instruja, jotka jotenkin tuo niin kuin uuden kulman niihin baareihin ja sit siinä on MC ees vetää silleen non-stoppin, ei mitään niin kuin biisi kerrallaan vaan näin. Ja se oli mielenkiintoinen kokeilu, mutta musta tuntuu, että ehkä se telttalava ei ollut ehkä se oikea mesta siihen kuitenkaan, että se olisi ehkä pitänyt toteuttaa siellä jossain hämmöisessä klubissa ennemmin. Vaikka hito hauskaa meillä oli. Mutta noista liveistä, niin että kaikkea on kokeiltu ja kaikkea kokeillaan ja handshaking paukuttaa nykyään siellä syntikkaa niin maa berguleesti, että. Hanssimaa! Kyllä. Jep. Mutta kyllä se niinku huomaa tuossa silleen, että mä juttelin itse asiassa näillä, juttelin mun porukoiden kanssa, jotka oli kanssa tuolla perjantain Tsiigaatinkin oli silleen, että kyllä siellä niinku jengi veti biisejä kurkku suorana niinku mukana ja niille sanoi, että no, että se nyt ainakin täällä niinku varmaan ihan maailmanlaajuisesti, mutta kyllä myös Suomessa silleen, niinku, että vaan semmoisen niinku ehkä yleispäätämään semmoisen nyrkkisääntön, että se kyllä tuntuu olevan niinku semmoinen tietty niinku juttu, mikä toimii, että siitä jengi tykkää tehdä silleen, lähtee ulos, ottaa vähän mögäöljyä ja silleen vähän uskaltautuu tekemään jotain semmoisen oman niin kuin arkimukavuusalueen ulkopuolelle, mikä silleen niin kuin, sanotaan näin, että jos sen pystyy silleen oma niin kuin tekeminen silleen jotenkin siitäkin mahdollistaa, niin kaikki mokomi siistii vaan, mutta että se niin kuin ehkä semmoinen on niin kuin tai niinku vaan niinku viitattiin just tuohon niinku Flown liveen, missä oli sitten tavallaan vähän niinku toisenlainen konsepti, niin musta tuntuu, että se niinku monelle saattaa olla vähän haastava, koska ne ei niinku ehkä ymmärtänyt, että mistä tässä on silleen kyse, koska silleen saattaa olla silleen, että hetkinen, että
että tämähän on se biisi, mutta tämä onkin vähän joku outo versio, miksi nämä tekee näin. Mä en saattaa kun DJ soittaa sun lempibiisin, mutta se onkin joku outo remix. Jep, jep, tismalleen. Niin, jep. Että et monelle se kuitenkin on niin kuin silleen kärjistetty, jos miettii silleen, että et mihin vaikka todella monen artistin ura ihan silleen kunnioitettavasti perustuu silleen, että on biisejä, mitä niin kuin ihmiset tietää niin kuin läpikotaisin ja sitten ne menee sinne se ehkä se tyyppi. Voi olla myös, että sen ei tarvitse olla edes se oikea tyyppi, se voi olla joku, joka versioi sitä biisiä, mutta tavallaan, että se, niin kuin, se on se, että okei, että sitten sinne mennään, jengi on silleen, että tämän mä tiedän, ja sitten sit siellä ollaan niin kuin näin, ja sitä on kuultu radios ja JNE, se toimii, mutta sitten myös semmoisen, niin kuin, että sitten niin kuin välillä itse niin kuin musan tekijänä just, niin sit on se, että täytyy myös kuitenkin olla silleen vähän semmoista jotenkin ehkä jotenkin myös pitää silleen pää kylmän, että esimerkiksi tuommoista asioita ei anna silleen vaikuttaa liikaa tai tulla semmoisiksi, niin kuin, että jotenkin lähtisi silleen, että hei, että pitäisikö lähteä tekemään vähän jotain rallatusta silleen, että koska sitä jengi haluaa tuolla festareilla tehdä. Tai just joku tuommoisen flowkeikan kokemuksen jälkeen, jos silleen, että tämä oli nyt aivan liian niin kuin jotenkin kokeellista, että nyt mennään niin kuin että mennään silleen 100 kertaa helpomman kautta. Että ei vitsi, se oli siistiä. Jep, nimenomaan. Ja just se, että ei niin kuin jotenkin ole liian silleen varovainen ja varman päälle missään nimessä. Ei lisättävää. Tuosta tota... Eihän menetä. Okei. Validi pointti. Validi pointti. Alkaa. Jengi hakee noista inspiksiä, ei pitäisi liikaa ottaa mallia, mutta palataan vielä tähän uusimpaan julkaisuun. Niin, mitkä on inspikset tähän? Mistä ne kaikki lähti? Tähän vähän erinäköistä. Siellä puhutaan niinku itsevarmuudesta ja ei kansi vittuilla tälle äijälle. Ja mistä tämä kaikki tuli ja mikä se on se juttu? Okei, pois ottaa esillä läpikohtaisesti koko EP, niin väärälle jätkälle on eka noista biiseistä, mikä on syntynyt. Nyt mä en näe kyllä mikin takaa, jes. Niin väärälle jätkälle oli se eka. Tää on oma haaste. Joo. Niin, väärälle jätkälle on tehty joskus 2017 varmaan eka kerran silleen, että siinä oli DC David fiitti, sit DC David jäi sit pois, sit me otettiin coachi siihen ja sit DC David otettiin sit vielä siihen biisiin vielä sit lisäksi ja se oli valmis jo kauan sitten, mutta tavallaan. Silloin... Mm-hmm. Tavallaan, niin tavallaan. No, tavallaan sanotaan, se muuttuu, on se elänyt koko ajan totta kai. Silleen, että esimerkiksi se on niin kuin, ihan silleen levy, tai niin julkaisukelpoisesti esimerkiksi masteroitu ainakin, ainakin yhden kerran. Mm. Niin, yhden kerran aikaisemmin, 2017, olisiko oli ehkä joulukuussa tai jotain muuta, mutta silloin niin siinä sitten kävi, se ei oikein sopinut siihen muuhun linjaan, mihin se niin kuin levy oli menossa ja myllylevy siis. Eikä nyt kun sitä kuuntelee, niin ei sen olisi sinne sopinut mitenkään. Et se sopii tohon tosi paljon paremmin niin kuin soundin puolesta ja se oli ehkä, tuntuu, että se oli ehkä vähän eessä tollainen niin kuin vaihtoehtoinen rappisoundi sillä meilläkin, että se tavallaan oli profeettia, joka toteutti itsensä. Jep. Joo ja siis jos sitä biisiä miettii, niin se oli jopa niin kuin aika siisti julkaista nyt silleen, sillä fiiliksellä, että hei, tämä on itse asiassa tosi kova biisi edelleenkin, tämä ei niin kuin... jos ei tätä kertoisi, että tämä on jo vanha biisi, niin tuskin sitä kukaan ikinä niin tietäisi tai saisi, niin mitenkään sieltä niin osaisi kuulla. Sekin on niin tavallaan, tulee oltua hirveän niin ehkä silleen, jotenkin aina ajattelee silleen, että musatyylit, että kun silleen, trendit on mukaan jotenkin tosi lyhytikäisiä, vaikka oikeasti eihän se ole silleen, että se tekee biisistä helposti vanhan kuulossa, että jos sä tiedät, että se on vaikka 3 vuotta vanha biisi, niin se alkaa kuulostaa 3 vuotta vanhalta biisiltä, mutta sitten jos se olisi tullut vaikka tänään, niin sitten olisi tullut, että okay, ihan siisti, preesti biisi. Ei ollut niinku Carter 5. Missä vaiheessa, mä muistan kuulleeni siitä jossain aikaisessa vaiheessa demon siitä väärällä jätkällä biisistä ja sitten muutettiin sitä huukkiin. Joo. Ehkä meidän yhteinen matka tuolle EP:lle alkoi siitä. Saattaa muuten olla. Se voi olla ja sitten kyllä mä meitsin kirjoitin siihen monta versioa uusiksi ja jada. Mut siis vaan siis siisti silleen huomio tavallaan tajuta, että hyppäsin, kun olin tehnyt tosiaan tuota prosessia jo, hyppäsin siihen mukaan, mutta et itse asiassa silloinkin sä laitoit mulle jo siitä demo ja otit vaan silleen jotain feedbackia, niin jotain siis linkki on kyllä ollut, mikä on tosi nastaa.
Pianomies on ollut alusta asti messissä. On se. Pää. On se. Pää. Mutta tota, ei puhuta nyt väärille jätkelle pelkästään. Yleisesti ehkä Inspiksistä. Ehkä no, käydään vielä nopein, vaikka että no siis sen biisin, siinä on ehkä aika samanlainen semmoinen niin kuin alku jotenkin kipinä, mikä monessa niin kuin tuolle epellekin päätyneissä biiseissä on aikanaan, kun ne on ollut raakileet. Ne on ollut joku silleen, että on ollut silleen, että hehe, että pitäisikö tehdä tämmöinen, tai niin kuin, että tämmöinen biisi olisi hauska, tai joku silleen, että tämmöisen niin kuin huukin voisi tehdä johonkin silleen, että esimerkiksi väärällä jätkällä on silleen, että mua ärsytti yksi semmoinen niin ihan sinänsä tosi niin kuin triviaali juttu, mikä ei oikeasti ollut, mä en ottanut sitä mitenkään niin kuin tunteisiin, mä olin vaan vähän silleen, että aha, okei, ja sitten mä olin silleen, että mitä mä tekisin tämmöisen silleen biisin missään vaiheessa, välttämättä sillä hetkellä mä en ajatellut, että tämä olisi joku oikea, vaan mä olin silleen, että no, tämä olisi hauska, no, ja sitten joku tämmöinen hölmä piano tässä niin kuin silleen pimpottaa, ja sitten niin kuin on helposti jäänyt vähän silleen, että okei, että no itse asiassa tässä onkin aika hyvä juttu, vähän samalla tavalla kuin vaikka joskus aikanaan Ludo oli semmoinen, että ihan varmaan niin kuin ihan silleen loppumetriä oli silleen, että mitäs tämä huukki, että pitäisikö nämä sanat tehdä uusiksi, koska tavallaan näissä ei ole niin kuin mitään järkeä. Se on se handshaking hittikaava, Ludo, väärälle jätkälle ja sitten tämä erilainen luuranko, niin ne on kaikki syntynyt WhatsApp-ääniviesteistä. Kyllä, okay. Jep. Mutta tavallaan just se, että se ehkä tuohon niin kuin sitten EP niin kuin yleisö semmoiseen, niin kuin, jos nyt, en tiedä onko suoraan niin kuin inspikseen, mutta ehkä semmoiseen niin kuin työtapoihin ja semmoisiin niin prosessiin, niin siinä on mun mielestä ollut aika niin kuin merkittävässä roolissa se, että juttuja on tehty tosi huolella, niitä on myös niin kuin ihan silleen mun mielestä voi sanoa, että ihan hinkattu, mutta siellä on myös jätetty ehkä semmoisia niin kuin aika niin kuin yllättäviä ja vähän niin kuin puskista tulleet ideoita silleen, jotka on sitten niin kuin kantanut sinne ihan lopputuotteeseen, lopputulokseen asti. Ja tavallaan niitä ei ole ehkä semmoisia jotain, mitkä on, mä ajattelin, että tuolla studio oli yksinään silleen, että jotain, mitä ikinä tekee, niin ei ole ollut semmoinen liian niin kuin, silleen, itsekriittinen ja myöskään silleen, että etteikö voisi kokeilla jotain jonkunlaisia juttuja. Niin se ehkä on myös sit ollut semmoinen, mikä musta tuntuu, että kun me saatiin se myllylevy, se yksi niin kuin, vähän aggressiivisempi, graimimpi levy tehty, niin sen jälkeen sit oli myös silleen, että no miksei tämmöistä voisi kokeilla, että ei niin kuin, jää liikaa niin kuin, jotenkin semmoiseen tietyn soundin kahleeseen, niin mä luulen, että se niin kuin meidänkin niin kuin työskentely sit niin kuin porukalla oli silleen helppoa, koska ei tavallaan ollut semmoisia jotenkin tullut semmoisia turhia silleen, että ei kyllä tämmöistä ei pysty vaan, että pahin, tai niin kuin, että ne biisien työstäminen oli myös semmoista, niin kuin, että hei, että tässä on aika, vaikka joku, jos miettii vaikka tuota, ton EPn sinkkuusta erilaista luurankoa, silleen, että hei, että tää on hauska, josko tähän tehdään joku, muutetaan tätä pikkuisen tommoseen suuntaan, eikä silleen, niin kuin, että on kyllä aika crazy, ja sitten niin kuin voit vaan silleen, että no, takas niin kuin uusi paperi, ja sitten aloittaa. Niin. Vaan että semmoisten niin kuin jotenkin kirkkaiden ideoiden niin kuin semmoinen työstäminen oli aika jotenkin kivaa. Aika kova tuli tällainen, just tällainen kuva, missä jollain jo tuota, joku on lähtenyt taulu tähän seinälle, missä lukee Live, Love, Laugh, pidä fake it blokattuna, ja sitten meidän logo siihen alapuolelle. Kova. Boom, Team Töölöketterä, big up. Siisti. Älä. Nice. Älä. Asia. Huikea. Levyllä oli muutenkin niinku tosta itsensä hyväksymisestä ja semmosesta, että ei ole täytetty odotuksia, mutta nyt ollaan tässä. Ja niinku, mikä kaiken kaikkiaan ton julkaisun sanoma on ollut? Ja miten jengi on ottanut sen muuten vastaan? Tuossa vähän puhuttiin siitä, mutta tota. Tosi positiivisesti. Jengi on aina jotenkin mun riimeissä, vaikka mä yritän sanoa jotain siellä välissä, niin mä oon aina jotenkin vähän sillä, että mä yritän olla kuulostumatta mahdollisimman niin kuin jotenkin, tai yritän olla kuulostumatta kornilta ja kliseiseltä ja sellaiselta, ja mulle jotenkin sen takia asioiden niin kuin suoraan sanominen niin kuin ne on, niin on ollut aikaisemmin aika vaikea, että vaan on yritetty heittää jostain kiertoilmausten kautta ja niin kuin puhunut niistä asioista, niin kuin, no sanotaan vaikka esimerkiksi niin kuin tuolta edelliseltä myllylevyltä, niin All Gucci-biisistä sillä, missä on sillä aika jotain, ei nyt silleen diippejä, mutta you know, silleen henkilökohtaisia juttuja, niin kuin, että on vaikka tippunut jostain koulusta ja kaikkea semmoista, mutta et, tiedät sä, että kyllä me päästään vielä sinne ja niin kuin tällä ja näin, mutta ne on mennyt ohi niissä ja nyt jotenkin tuntuu, että mä haluan nimenomaan itse ainakin omistajakseen niin kuin tähdentää sitä, että siellä se sanoma ei ole mikään semmoinen, mikä menee ohi, että jos tämä All Gucci, niin kuin, niin kriitikot kirjoitti siitä, että
vaateriimit eivät sovi Matti Kasin suuhun. Sitten mä sanoin, että come on vittu, että oot sä kuunnellut, mitä mä sanon tässä biisissä? Tiedät sä yhtään silleen, niin nyt jotenkin mun ainakin nimenomaan sanat oli vaan pakko silleen, että ne tajuu sen, mitä mä haluan tässä sanoa. Ja sanon sen suoraan, vaikka se saattaisikin olla vähän jotenkin nolon tuntusta tai jotain sellaista. Niin kuin, ja siis ne on henkilökohtaisia biisejä, jotkut vähän vähemmän ja jotkut vähän enemmän, mutta kaikissa niissä on jotain mua ainakin niin kuin silleen läsnä. Ja mä toivon, että ainakin kuulijat kuulee sen. Kyllä mun mielestä on silleen, että jos mietit, että kuinka monen jotain lyrikoita sä olisit lähtenyt tälleen näin piirtelemään johonkin taululle ja kehystänyt, tiedätkö, junnun silleen. Että kyllä se selvästi johonkin iskee. Se on hyvä. Joo, samoin linjoilla. Kyllä musta tuntuu jotenkin silleen, että no ylipäätään se niin kuin, mikä mulle ehkä oli semmoinen niin kuin oma jotenkin henkilökohtainen tavoite on uuden musan kanssa silleen, että mä haluaisin, että ne, joilla on silleen jonkunlainen niin kuin valmis ja vähän ehkä silleen vakiintunut käsitys siitä, että millainen bändi me ollaan ja millaista musaa me tehdään, niin ne tulisi silleen vähän jotenkin yllätetyksi ja silleen, että oho, että ja se oli semmoinen, niin kuin, että tämä on niin kuin silleen, että tämä on mun niin kuin silleen jotenkin suurin toive ja sit kun niin kuin aloin huomaa sitä ja kuulla silleen, että kun oli vaikka jotain ekoja niin kuin promo meille pistetty menee, että se ei välttämättä ollut vielä kokonaan ulkona, mutta tuli vaikka joltain niin kuin tutuilta vaikka toimittajilta silleen, että hei, että haluan niin kuin tulla tavallaan henkilökohtaisesti sanoa, että, niin kuin, että mä yllätyin tosi paljon, että tämä on todella hyvää ja tosi kiinnostavaa musiikkia. Sitten mä olin silleen, niin kuin, että huh, että, niin kuin, että vaikka tuolla on jotain juttui sanottu ehkä vähän silleen suoremmin kuin ehkä vaikka aikaisemmin, mutta kuitenkin silleen, että mielestäni ei mitään semmoista niin läpikotaisin itsensä selittävää musiikkia, vaan että tuolla on kuitenkin silleen jotenkin semmoista, on vähän kuitenkin edelleen vertauskuvaa ja niin kuin moni merkityksellisyyttä. Ja sitten on vaan ollut silleen, niin kuin, että hei, että jengi niin kuin osasi jotenkin niin kuin nappaa kopin tässä, niin se on ollut jotenkin todella silleen palkitsevaa. Ja myös niin kuin ehkä musta tuntuu, että semmoinen tietty jotenkin vilpittömyys, mikä siellä kuitenkin sille ehkä enemmän, ja siinä ei ole ehkä niin paljon sitä fronttia myöskään niin kuin siis soundillisesti, että kun se ei ole niin tavallaan hyökkäävä, niin sitten ehkä jengi niin kuin osaa myös sit niin kuin kuunnella sitä vähän eri tavalla, ja sitten niin kuin ehkä myös siitä tulee semmoinen niin kuin aika kiinnostava vaihtelu, kun eka sieltä on tullut, ja sitten kun se onkin vähän sille erilainen, niin sitten onkin sille semmoinen tietty niin kuin hyvä shokki jengille siitä, ja musta tuntuu, että ne sieltä sitten on niinku löytänyt niitä juttuja, ehkä toivottavasti myös sit saattaa sitä kautta löytää myös vaikka esimerkiksi siitä myllylevyn biiseistä niitä samoja jotenkin juttuja, että ehkä osata vähän vertailla. Kyllä, meillä oli vaan haave, mutta tää ja laittoi sen kasaan. We had a dream. siis just itse asiassa tavallaan sanoinkin aikaisemmin, että mä oon kyllä ne asiat, mitä on levy tai EP:llä esiintyy, niin on tavallaan niin kuin nähnyt siellä. Ja siisti silleen tavallaan palautetta on saanut aika paljon sellaisia niin kuin musadikkareita, jotka kuluttaa musaa vähän, sanotaanko, että ne hakee siitä enemmän tarkoituksia, merkityksiä, syvyyksiä. Niin ne on jotenkin digannut ja löytänyt. Se on aina jotenkin tosi hyvä, on pureskeltavaa. Musta tuntuu, että toi tulee kestää aikaa tosi hyvin, koska ne ei mennä minkään sen kimikiä trendiä aloharjalla niin paljon. On juurautunutta hyvää kamaa. Ja sitten yksi juttu, silleen, mitä mä nyt tietysti pitää aina tekee tyyppien kanssa duunia, niin haluaa, että jotenkin kaikki tulee edustetuksi, niin se on myös, mikä on esimerkiksi jossain arvioissa välittynyt, että jengi kokee, että teidän molempien presenssi on siinä tuossa noin tosi vahvasti messissä, mikä on tosi siistiä. Yep. Ja että niinku, et kumpikin pääsee esiin omilla vahvuuksillaan, niin mun mielestä se on jotenkin tosi siistiä. Totta kai siihen niinku silleen, miksei siihen olisi pyrkinyt. Mutta se on nastaa, että se on sitten myös tapahtunut. Mm. Sen verran, mitä noita kaikki arviot on lukenut, niin sitä jengi on sanonut, se on jotenkin tosi nastaa. Ja se oli siis yksi asia, mitä toivoi, että jengi tavallaan näkisi ja kokisi. Ja miten niin kuin itsellekin on fiilannut äijä aika lailla ekasta päivästä lähtien, milloin kuullutkin, mutta just kun alkaa itsekin tuomaan itsensä esille, toteuttamaan niitä omia juttuja, niin siinä oli aika paljon semmoisia juttuja, mitkä on mulle tärkeitä. Että varmasti niinku tällaisia piilotettuja juttuja sielläkin on ollut varmaan ehkä ihan tarkoituksella. Joo, nimenomaan. Ja kaikki sellaisia, että totta kai musiikkia lähtee, tai siis se luominen totta kai lähtee silleen omista tunteista ja omasta itsestään. Ja niitä on ehtinyt tässä nyt silleen ehkä niinku sen vajaa 3 vuoden aikana silleen punnitsee aika huolella. Ja niinku
löytänyt myös ne tavat sen ilmaisemiseen uudella tavalla.